Ongelmien kritisoiminen ei paljon auta, jos ei ole tarjota mitään vaihtoehtoa, mitään ratkaisua niiden ongelmien ratkaisemiseksi. Tämä nykyinen yhteiskunnallis-taloudellinen tapa toimia ja jakaa meidän resursseja ei ole kestävällä pohjalla. Ja se vaikuttaa olevan itse rakenteellisesti monien meidän havaitsemien ongelmien taustalla. Ja tästä syystä niin TZM kuin TVP ehdottaa uutta yhteiskuntajärjestelmää, jolla me voitaisiin saavuttaa nämä kestävyyden, runsauden ja tasa-arvon ja muut kansainväliset tavoitteet. Tämä meidän ratkaisuehdotuksemme on, sitä kutsutaan resurssipohjaiseksi taloudeksi, ja sitä käsittelee puheessaan TVP Suomen koordinaattori Emil Sulva. Hän opiskelee ympäristöekologiaa täällä Helsingin yliopistolla. Ole hyvä, Emil. Kiitos Teemu ja kiitos kaikille, jotka olette päässeet paikalle ja sinne kanssa streamin katsojille. Mun nimeni on tosiaan Emil Sulva ja mä olen TVPn Suomen yhteyshenkilö. Mä valitsin otsikoksi tänään globaalin kestävyyden perusteet ja resurssipohjainen talous, koska mä halusin puhua tästä kestävyyden käsitteestä hieman. Mutta mun nähdäkseni siinä on semmoinen pieni piilevä dilemma, jota mä haluaisin tosiaan avata teille hieman ja siitä johtaa sitten tähän päivän pääaiheeseen. Eli mä googlailin ympäriinsä vähän, että mitä se kestävyys sitten oikein tarkoittaa. Ja YK-sivulta löytyy aika hyvää painavaa sanaa siitä, että mitä kestävyys tosiaan on. Mutta YK on jakanut kestävän kehityksen 4 eri alaluokkaan, jota on ekologinen kestävä kehitys, ei saastuteta liikaa, käytetä liikaa energiaa tai luonnonvaroja, uusiutumistahtia nopeammin. Sitten on sosiaalinen kestävä kehitys, eli hyvinvoinnin turvaaminen, eriarvoisuuksien poistaminen, toimeentulon, terveydenhuollon, koulutuksen ja perusoikeuksien toteutuminen. Sitten on sellainen kuin kulttuurinen kestävä kehitys, joka pitää sisällään muun muassa perinteiden kunnioittamisen, kulttuurihistorian vaalimisen. Ja siellä sanottiin näin, että kestävä kulttuuri ei ole pysähtynyt, vaan elää ja muuttuu vuorovaikutuksessa ihmisten ja ympäristön kanssa, mikä on minusta todella hyvin sanottu. Koska se ilmaisee aika tärkeän pointin, mikä on, että kestävä kulttuuri ei voi koskaan olla staattinen tila. Me ei saada koskaan vakiintua yksittäiseen arvojärjestelmään, koska se ei tule koskaan olemaan kaikkiin olosuhteisiin sopiva, ja me eletään jatkuvan muutoksen maailmassa. Viimeinen ja kenties kaikkein tärkein osa-alue on, miten se nyt ottaa, taloudellinen kestävä kehitys. Ja YK sanoo näin, että talous on väline, jonka avulla tuotetaan ja turvataan ihmisille hyvinvointia. Taloudellinen kestävä kehitys on tasapainoista talouskasvua ilman velkaantumista ja pääomavarojen ylikuluttamista sekä toimintaa ympäristön kantokyky ja tulevat sukupolvet huomioiden. Kestävä ja vakaa talous antaa perustan koko muulle kestävälle kehitykselle. Mä en tiedä teistä, mutta mulla kun mä luen ton, niin se pikkasen kylmää hikeä ihan pintaan. Ja luetaan se vielä kerran, niin näette ehkä miksi. Elikkäs, taloudellinen kestävä kehitys on tasapainoista talouskasvua ilman velkaantumista ja pääomavarantojen ylikuluttamista sekä toimintaa ympäristön kantokyky ja tulevat sukupolvet huomioiden. Kestävä ja vakaa talous antaa perustan koko muulle kestävälle kehitykselle. Kuten näkyy, meillä näyttäisi olevan pieni pulma. Kun maailman tilaa tarkastelee, niin näyttäisi nimittäin aika vahvasti siltä, että kestävä kehitys ei ole todellisuutta. Ei ainakaan vielä. Ja tätä vauhtia ei kovin piankaan. Ja kuten tuo lainauksen viimeinen virke antaa ymmärtää, jos talous on kestävän kehityksen perusta ja kestävyys ei toteudu, niin on varmaan ihan loogista olettaa, että meidän talousjärjestelmässä on jotain pielestä. Mutta missä hiertää? Rahajärjestelmän kestävyysdilemmat menee pähkinänkuoressa jotakuinkin näin. Tämä ei todellakaan kattava lista. Tämä on vaan mitä tuli jotakuinkin tätä kirjoittajaslonkalta mieleen. Ensimmäinen dilemma on kilpailun asettomat pakotteet hyödykkeiden tuottajille. Eli myynnin ylläpitämiseksi teollisuuden pitää tuottaa hyödykkeitä, jotka hajoaa ennenaikaisesti, mikä on yksi keino keinotekoisen niukkuuden luomiseksi. Vain yksi, niitä on lukuisia muitakin. Jotta tuotteista voidaan pyytää korkeampi hinta tai myymistä voidaan ylipäätään ylläpitää
vaikka tuotanto mahdollistaisi sen mittakaavan runsauden, että hyödykkeitä riittäisi kaikkien tarpeisiin vaikka moninkertaisesti. Tällainen strategia turvaa tuotantosektorin taloudellisen kestävyyden. Ja seuraamuksena Eurooppa yksinään tuottaa noin 50 miljoonaa tonnia elektronista jätettä vuosittain. Toinen merkittävä dilemma on innovaation rajoittaminen. Meillä on nykyisin samojen teknisten alojen asiantuntijoita ja vaikka mitä luovia ongelmia ratkaisijoita, jotka ei saa työskennellä yhdessä samojen ongelmien parissa tai kehitellä parempia teknologioita tai vaihtaa tietoa vapaasti keskenään, koska ne tekee työtä eri firmoissa. Samaten meillä on patenttilakeja, jotka riistää ihmisiltä tietoa, joka voisi ruokkia lukemattomia uusia innovaatioita, jos se vain olisi vapaasti kaikkien saatavilla. Kolmas dilemma on saastuttamiseen ja tehottomuuksien kannustaminen. Jos esimerkiksi joku tehdas tuottaa sivutuotteina vaikeasti käsiteltäviä myrkkyjätteitä tai muuta roskaa, niin niiden vastuullinen käsittely on usein huomattava lisäkustannus, joka on hyvin harvoin taloudellisesti kannattavaa, jos haluaa tehdä niin sanottua kestävää bisnestä ja pitää sijoittaa tyytyväisenä. Samaan aikaan meillä voi olla kymmeniä, ellei satoja tai tuhansia eri laitoksia ympäri maailmaa, joilla on kaikilla omat henkilöstöt ja tuotantolinjat, ja jotka tuottaa keskenään lähes identtisiä tuotteita eri nimien alla eri omistajille. Joten rahajärjestelmä ei ainoastaan saastuta, haaskaa energiaa ja resursseja, vaan myös käsittämättömät määrät ihmisten aikaa, energiaa ja aikakapasiteettia. Yleinen näkemys taloustieteessä on pitkään ollut, että kilpailu luo tehokkuutta, mutta yksinkertainen analyysi paljastaa, että rahatalous ei tosiasiassa tehosta juuri mitään muuta prosesseja kuin voiton tekoa, josta maksetaan aivan valtava hinta kaikilla muilla sektoreilla. Ekologinen ja sosiaalinen kestävyys on siten rakenteellinen mahdottomuus keinotekoisesta niukkuudesta riippuvalle jatkuvan talouskasvun ja kilpailun talousmallille, joka ei luo yhteiskunnan toimijoille kannustimia edes omien sotkujensa siivoamiselta. Neljäs dilemma on niin sanotut vakiintuneet intressit ja status quoon vartijat. Meillä on yhteiskunnassa osapuolia, joilla on paljon valtaa ja vaurautta ja haluaa pitää yhteiskunnan ja infrastruktuurillaan nykyisellään kaikista sen haittapuolista huolimatta, koska ne näkee oman etunsa siinä. Näitä on esimerkiksi fossiiliset polttoainejätit ja autoteollisuus muiden joukossa. Viides dilemma on se, että raha ei ole resurssi. Se väline, jota kaikki maailman valtiot ja yritykset käyttää resurssien hallintaan, ei ole resurssi. Kierrossa oleva rahan määrä ei vastaa ihmiskunnan käytössä olevia resursseja, se ei vastaa meidän kykyä tuottaa hyödykkeitä ja palveluita, eikä sen jakelu todellakaan vastaa maailman inhimillisiä tarpeita. Talouden alkuperäinen tarkoitus on ollut toimia järjestelmänä, joka tuottaa ihmisille heidän tarvitsemansa hyödykkeet ja palvelut mahdollisimman tehokkaasti ja optimoida resurssien käyttö. Tosiasiassa kuitenkin rahatalous optimoi toimintansa ainoastaan suhteessa siihen voitontekoon, ihmisten hyvinvoinnin ja ekologisen kestävyyden hinnalla. Ja jos me todella jatketaan samaa rataa ja tuhotaan biosfääri voitonteon nimissä, niin viime kädessä se läskilompakko on todella laiha lohtu. Sitten seuraava dilemma, ja tämä on oikeastaan vain tosiaan nykyjärjestelmän ongelma, on teknologinen työttömyys, joka on etenkin tulevaisuuden mennessä kasvavassa määrin ongelma. Koska automaatio on jo saavuttanut ajat sitten tason, jossa mikä tahansa mekaaninen prosessi tai tiettyä kaavanomaista proseduuria noudattava tiedonkäsittelytehtävä on helposti automatisoitavissa. Nykyjärjestelmässä kuitenkin automaation lisääntyminen tuottaa ongelmia, koska toimijakseen meidän talous edellyttää korkeaa työllisyyttä ja monet putoavat täysin tyhjän päälle, kun heidän työpaikat korvataan roboteilla tai algoritmeilla. Työllisyydestä puhutaan myös yhteiskunnallisessa diskurssissa ikään kuin se olisi jonkinlainen itseisarvo, mutta mitä järkeä on tuottaa uusia työpaikkoja, jos ne ei välttämättä ole ihmisten elintason kannalta olennaisia, ihan vaan, että voidaan pitää ihmiset kiireisinä ja erittäin rikkinäinen järjestelmä käynnissä. Sen sijaan, että me keksitään tarpeettomia työpaikkoja, me voitaisiin tehdä kaikista oppilaitoksista avoimia kaikille, jotka on halukkaita oppimaan, mikä on todella helppoa. Me voitaisiin tehdä se jo nyt, vaikka striimaamalla kaikki luennot nettiin koko kansan saataville. Ja sen sijaan, että jengi työllistyisi voittoa tavoittelevien yritysten alaisuuteen, me voitaisiin luoda ihmiskunnan yhteinen ongelmanratkaisuagenda ja luoda verkkopohjainen alusta, jonka puitteissa ihmiset saisi vapaasti järjestäytyä erinäisiin workshoppeihin ja projekteihin kestävämmän järjestelmän aikaansaamiseksi.
Tarkemmin tarkastellessa tosiaan nämä ongelmakohdat huomioon ottaen näyttää lähestulkoon siltä, että meidän globaali markkinatalous toimii aktiivisesti kestävää kehitystä vastaan lukuisin eri tavoin, mutta ei niinkään siksi, että mitkään maailman ilkeät talouseliitit haluaisi välttämättä tuhota meidän planeettaa, vaan lähinnä, koska erinäiset historian saatossa vakiintuneet markkinoiden mekanismit on taannut, että taloudellinen kestävyys, eli rahatalouden ylläpitäminen, on tullut aina ekologisen, sosiaalisen ja kulttuurisen kestävyyden hinnalla. Eli summa summarum, mitä näihin kestävyyshommeleihin tulee, me näyttäisi olevan semmoisessa tilanteessa, että rahajärjestelmästä on päästävä, tai me ollaan suoraan sanoen jokseenkin pulassa. Mutta se on totta kai helpommin sanottu kuin tehty, mutta ei suinkaan mahdotonta. Ja jos meidän onnistuu saavuttaa laajalla mittakaavalla konsensus tällaisen muutoksen tarpeellisuudesta, ja me oikein ryhdyttäisiin uudenlaisen talousjärjestelmän rakentamiseen, sen saavuttaminen teknisesti saattaisi olla jopa suhteellisen helppoa. Tällaisen konsensuksen saavuttaminen puolestaan edellyttää selkeän ratkaisuehdotuksen ja huolellisen suunnitelman vaihtoehtoiselle järjestelmälle, mikä on muuten sattumoisin tasan, mitä me ollaan täällä tänään esittämässä. Naiset ja herrat, saanen esitellä resurssipohjainen talous. Tai oikeastaan tämä on vain kuva maapallon pienoismallista aika retrotyylisesti tietokonehuoneessa. Mutta antakaa kun selitä. Elikkä ekologisen ja sosiaalisen kestävyyden takaamiseksi on päivänselvää, että meidän tulee perustaa yhteiskunnan koordinointi ja resurssien hallinta suoraan resursseihin ja inhimillisiin tarpeisiin rahan tai minkään muun väliin tulevan tekijän sijasta. Otetaan tähän väliin pieni ajatusleikki, joka auttaa hahmottamaan, että mitä se tarkalleen ottaen tarkoittaisi. Kuvitelkaa, että teillä olisi hallussanne täysin meidän omaa maapalloa vastaava planeetta, joka on vielä toistaiseksi resursseiltaan hyvin yltäkylläinen. Kosolti viljelkökelpoista maata, puhdasta vettä, mineraaleja ja muita luonnonvaroja. Kaikkea sitä hyvää. Teillä on myös käytössä kaikki meidän planeetalla löytyvä tietotaito ja teknologia. Näiden tekijöiden pohjalta teidän tehtävänne on suunnitella tehokkain mahdollinen järjestelmä, joka turvaa koko maapallon väestölle kunakin hetkenä korkeimman saavutettavissa olevan elintason maapallon kantokyvyn puitteissa. Eli saatte luvan suunnitella aivan puhtaalta pöydältä, parhaalla välineellä, parhaan mahdollisen systeemin, ilman minkään nykyisen instituution väliintuloa. Sitten miettikää, että olisiko teidän systeemissänne valtioita? Olisiko aluejakoja? Olisiko pankkeja, lakeja, heimoja? Olisiko sotaa, köyhyyttä ja nälkää? Kilpailisiko tämän teidän planeettanne asukkaat keskenään, vai toimisivatko ne yhdessä ongelmiensa parissa, jakaen tietoa, kokemuksia, näkemyksiä ja teknologiaa? Eikö se olekin ihan jännä leikki? Ja tämä on jotakuinkin pähkinänkuoressa se lähestymistapa, jolle resurssipohjainen talous perustuu. Mutta jotta tämmöinen yhteiskuntamalli voisi edes lähtökohtaisesti toimia, meidän tulee ensiksi luoda mahdollisimman tarkka inventaario meidän planeetalla olevista resursseista. Tämä on ensimmäinen ja aivan välttämätön askel. Toiseksi me tarvitaan luotettava tapa tarkkailla resurssien kulkua. Meillä pitää olla reaaliaikaista dataa käytettävissä olevista resursseista, resurssien keruusta, jalostuksesta, tuotteiden valmistuksesta, kuljetusta, jakelusta ja suoraan palautteeseen perustuvaa tietoa ihmisten tarpeista. Lisäksi meidän tulee monitoroida kierrätysprosesseja ja ympäristöolosuhteita, luonnonvarojen uusiutumista ja kaikkia muuta asiaan kuuluvia tekijöitä, joiden tarkkailu on yksinkertaisesti välttämätöntä todellisen kestävyyden takaamiseksi. Resurssipohjainen talousjärjestelmä, lyhyesti sanottuna, on siis järjestelmä, joka käyttää yhteiskunnallisen toiminnan suunnitteluun ja koordinointiin tietoa planeetalla saatavilla olevista resursseista rahan sijaan. Ja tuottaa tosiaan kaikki ihmisten tarvitsemat hyödykkeet ja palvelut kaikkien saataville ilman rahaa tai minkäänlaista vaihtokauppaa tai palveluutta. Resurssipohjainen talous on globaali ja holistinen talousjärjestelmä, joka pitää kaikkia maailman resursseja sen asukkaiden yhteisenä perintönä. Koska niin pitkään kun me ei toimita näin, ja niin pitkään kun me ei olla opittu jakamaan tätä planeettaa, ja muutama valtio, korporaatio tai yksityishenkilö pitää hallussaan resursseja, joita kaikki tarvitsevat eläkseen ja toimijakseen, meillä tulee väistämättä olemaan kansainvälisiä konflikteja, sotaa, kiihkoilua ja kaikenlaisten keinotekoisten rajojen vetämistä. Niin sanotusti koko poliittisen potaskan kirjo jatkuu. Meidän tulee tunnistaa, että kaikki valtiot ja kaikki kansat on viime kädessä riippuvaisia niiden käytössä olevista resursseista, eikä niinkään rahasta. Joten resurssipohjaisessa järjestelmässä ei käytetä rahaa tai minkäänlaista luottoa, velkaa tai muuta orjuuden muotoa millään yhteiskunnan osa-alueella.
Kukaan ei paahda 8 tuntia päivässä töiden parissa, jotka ei kehitä ja hyödynnä ihmisarvojen luovaa potentiaalia, tai tuottaakseen vaarautta pienelle joukolle ihmisiä, joilla sattuu olemaan enemmän ostovoimaa. Kukaan ei myöskään joudu haaskaamaan aikansa työn parissa, joka ei tuota mitään käytännön arvoa ihmiskunnalle. Ensimmäistä kertaa historiassa meillä on tosiaan kaikki vaadittava teknologia ja oikea mahdollisuus vapauttaa ihmiset massiivisella skaalalla, käytännössä koko pallon populaatio, ja tarjota kaikille mahdollisuudet ja välineet opiskella, tutkia, ymmärtää ja kehittää ympäröivää maailmaa, itseään ja omaa suhdettaan luontoon ja kanssaihmisiin. No, käsipelillä tällainen järjestelmä ei kuitenkaan voi toimia. Oli meillä niin välkkyä väkeä kuin tahansa johdossa, oli heillä kuinka kova koulutus, humaanit arvot ja eheä aivokudos. Mikään joukko ihmisiä ei mitenkään voi käsitellä tällaista määrää dataa vaadittavalla tehokkuudella, jotta tällainen järjestelmä voisi toimia. Mutta onneksi me ei ollutkaan vaan enää ihmisälyn varassa. Meillä on nykyisin tietokoneita, jotka prosessoi kirjaimellisesti kvadriljoonia bittejä sekunnissa. Ja ikinen bitti, joka tällainen järjestelmä prosessoi, on olennainen sen suorittamalle tehtävälle. Meidän tietokoneet ei pysähdy miettimään, että mitä ne ostaisi vaimolleen synttärilahjaksi tai käymään kahvilla, tupakalla tai vessassa. Koneet ei tee huolimattomuusvirheitä, ellei niiden ihmisohjelmoija ole niitä tehnyt. Ja silloinkin ne on korjattavissa. Koneet ei väsy, ne ei valita, ne ei tarvitse lomaa, vapaata, unta, lepoa, ruokaa, ei mitään. Ne painaa ahkerasti duunia kuin duunia. Non-stop. Ja mikä parasta, koneella ei ole egoa. Niillä ei ole mitään omaa etua, mitä tavoitella. Niillä ei ole mitään, mikä vääristäisi niiden harkintakykyä. Ne suorittaa vain ja ainoastaan tehtäviä, jotka ne on ohjelmoitu tekemään. Juttu on niin, että meitä ihmisiä on tosiaan sen verran tällä Boltsilla, että jos me halutaan palvella kaikkia meidän asukkeja tarpeeksi tehokkaasti ja ilman korruptiota, hyväksikäyttöä, petoksia, kavalluksia, ahneutta ja kaikkia muita meidän puumallisia ihmisoikkuja, meidän pitää hyödyntää parhaita ja luotettavimpia saatavilla olevia välineitä. Tässä tapauksessa tehokkain, korruptoimattomin ja ideointivarmin tapa, mitä meillä on saatavilla, on koordinoida resurssien käyttö soveltamalla automaatiota, kybernetiikkaa ja reaaliaikaista statistiikkaa. Jotkut kutsuvat vastaavia järjestelmiä tekoälyksi, mutta se ei ole juurikaan sopiva termi kuvaamaan sitä, miten tällaiset tietokonejärjestelmät toimisi resurssipohjaisessa taloudessa. Tässä järjestelmässä tämä tietokoneistettu korrelaatiokeskus ei tee minkäänlaisia päätöksiä. Se ei käytä minkäänlaista valtaa, eikä se ajattele samalla tavoin kuin ihminen. Se ei kerro kellekään mitä tehdä, mitä syödä, mitä lukea, uskoa tai mitään vastaavaa. Tämä yhteiskunnallinen kyberneettinen kompleksi ainoastaan kerää tietoa laajemmasta määrästä muuttuja kuin mitä me itse koskaan pystyttäisiin, ja ottaa meitä tarkkailemaan globaalilla mittakaavalla, että tuotanto vastaa kysyntää ja että kaikilla on pääsy hyvän elämän edellytyksiin ja että me ei kuluta liikaa resursseja. Kaikki sen keräämä tieto, kenties yksityishenkilöiden kulutustottumuksia lukuun ottamatta, olisi välittömästi ja täysin läpinäkyvästi kaikkien maailman kansalaisten saatavilla. Voitte kuvitella tietokoneohjelman, josta teille aukeaa reaaliaikainen näkymä maapallon tilasta ja yhteiskunnan prosesseista ja täysi katalogi saatavilla olevista hyödykkeistä. Sama alusta voi toimia myös avoimena suunnittelualustana, jossa kuka tahansa voi vapaasti suunnitella, muokata ja tehdä parannusehdotuksia mihin tahansa tuotteeseen tai itse infrastruktuuriin. Tällainen tietokoneistettu järjestelmä antaa meille kattavimpaan mahdolliseen tiedonkeruuseen pohjautuvia suosituksia siitä, miten meidän tulisi koordinoida meidän resurssien käyttöä. Reaaliaikainen palaute kaikilta tuotannon, jakelun, kysynnän ja jälkiprosessoinnin osa-alueilta mahdollistaa järjestelmän toiminnan sillä tehokkuudella, että sekä ylituotanto, jäte että niukkuus voitaisiin käytännössä eliminoida. Minkälainen ihmisten valvonta tai hallinta ei myöskään olisi tarpeen, jos teknologiaa käytetään humaanisti ihmisten tarpeiden täyttämiseksi maksimaalisella tehokkuudella. Tässä järjestelmässä ei olisi tarvetta myöskään laajelle byrokratialle tai millekään ylhäältä päin sanelluille käskyille, koska niitä ei myöskään tarvita silloin, kun kaikkien tarpeista pidetään huoli ja ihmiset pidetään jatkuvasti ajan tasalla siitä, miten maailma toimii heidän hyväkseen. Yksi tapa hahmottaa tämän kyberneettisen kompleksin toimintaa on kuvitella se tietynlaisena yhteiskunnan hermojärjestelmänä, jonka aistisolut on tähän automatisoituun kompleksiin kauttaaltaan liitettyjä sensoreita. Esimerkiksi maanviljelyvyöhykkeillä maaperässä on antureita, jotka mittaavat maan ravinnepitoisuutta ja kosteutta ja ylläpitää automaattisesti optimaalisia kasvuolosuhteita.
Tällaisen järjestelmään voidaan rakentaa myös huomattavasti nykyistä paremmat ja tehokkaammat reaktiot erinäisten vaaratilanteiden ja luonnonmullistusten varalle. Sen sijaan, että tulipalon sattuessa jonkun pitää nähdä se ja ilmoittaa palokunnalle, joka sitten ajaa yksityisautoille rakennetun katusokkelon läpi paikalle, tulevaisuuden kaupungeissa olisi sisäänrakennettu sammutusjärjestelmä, joka reagoi tulipalon lämpösensorilla, ohjeistaa ihmiset pois alueelta ja sammuttaa tulen jotakuinkin välittömästi. Paras luonnosta löytyvä analogia samankaltaisesta resurssien hallinnasta kuin mihin resurssipohjaisessa taloudessa pyritään, tienee ihmiskeho. Meidän kropassa on kunakin hetkenä 37,2 biljoonaa solua ja yksi ainut keskitetty järjestelmä, joka hoitaa, että ikinen näistä soluista saa tarvitsemansa ravinteet ja hapen ja jätteenhuollon kaupan päälle. Tämä on mahdollista ainoastaan, koska verenkierron fyysinen rakenne, niin sanottu ihmisruumiin resurssien jakeluinfrastruktuuri, on huippuunsa optimoitu. Samaten meidän yhteiskunnan kestävän toiminnan takaamiseksi kriittisessä osassa on meidän yhteiskunnan fyysisen infrastruktuurin optimointi. Tähän tarkoitusperään on pitkällä tähtäimellä tosiasiassa paljon halvempaa ja tehokkaampaa rakentaa kokonaan uusia kaupunkeja uusien tehokkaampien menetelmien ja kokonaisvaltaisen suunnittelun pohjalta, kuin päivittää ja huoltaa nykyisiä kaupunkeja, jotka ovat rakentuneet lähes sattumanvaraisesti vuosisatojen saatossa ja on nykyisellään riippuvaisia vanhentuneista ja haitallisista teknologioista, kuten yksityisautoilusta. Vaihtoehtoisesti uusien teknologioiden asentaminen tämänhetkisiin verrattain kaoottisiin kaupunkeihin kestävyyden nimissä on vähän niin kuin tekohengityksen antamista ruumishuoneella. Se on vaan liian vähän, liian myöhään. Näiden uusien kaupunkien keskeisimpiä huomion kohteita suunnittelussa on niiden materiaali- ja energiatehokkuus ja omavaraisuus, tarkoittaen, että kaupungit tuottavat itse kaiken käyttämänsä energian, hyödykkeet ja palvelut siinä määrin kuin mahdollista, säästäen valtavat määrät energiaa nykyiseen malliin verrattuna, missä meidän jatkuvasti käyttämät tuotteet voi hyvinkin matkata puoli maailmaa meidän luokse. Tämä pyöreä kaupunkimalli, joka tässä näkyy, on yksi Jacques Frescon, Venus-projektin perustaneen futuristin, arkkitehdin ja yhteiskuntainsinöörin suunnitelmista. Kaikki Frescon kaupungit on suunniteltu viihtyisiksi ja luonnonläheisiksi puistokaupungeiksi, jossa on runsaat mahdolliset erinäiselle virkistystoiminnalle. Runsas kasvusto mahdollistaa myös asuintalojen tiiviimmän sijoittelun, silti säilyttäen asukkaiden yksityisyyden. Nämä uudet kaupungit hyödyntäisi rakennusprosesseissa sekä automaatiota että modulaarisia massatuotettuja osia, mahdollistaen hyvin nopean rakennusprosessin, laajan kirjon yksilöllisiä asumuksia ja vaivattoman purettavuuden kaupunkia päivitettäessä. Pyöreä kaupunkimalli on tehokkain suunnitella, rakentaa ja ylläpitää. Sen voi suunnitella rakentaa yksi sektori, eli 8-16 osa kerrallaan, jota kopioidaan, kunnes kaupunki on valmis. Pyörässä mallissa on myös se etu, että kaupungin sisällä matkustaminen on hyvin nopeaa ja energiatehokasta. Mihin tahansa kaupungissa matkustaminen vaatii korkeintaan 2,90 asteen käännöstä. Kaupunkien rakenne ja toiminta heijastaisi myös tämän uuden kestävän kehityksen kulttuurin henkeä siinä mielessä, että ne on suunniteltu olemaan alati kehittyviä, joustavia ja sopeutuvia, eikä koskaan asetu paikalleen, vaan päivittyy jatkuvasti uusien teknologioiden ja innovaatioiden myötä. Kaikki kaupungit resurssipohjaisessa taloudessa olisi yliopistokaupunkeja ja tarjoaisi asukkailleen laadukkainta mahdollista koulutusta veloituksetta. Kaupungin keskustassa, tuo punainen näppylä tuossa, sijaitsee palvelukeskus, josta löytyy muun muassa sairaanhoito, hampaidenhoito, lastenhoito, suunnittelukeskus ja liikenneyhteydet muihin kaupunkeihin. Siitä ulospäin seuraavalla ensimmäisellä kehällä sijaitsee tutkimuskeskukset. Jossa kaikki tutkimus keskittyy nostamaan elintasoa koko maailman väestölle. Heti tutkimuskeskuksista ulospäin sijaitsee jakelukeskukset. Nämä pienet valkeat kupolat tuolla, joista asukkaat voivat vapaasti hakea tarvitsemiaan hyödykkeitä samaan tyyliin kuin julkiset kirjastot toimivat nykyisin, paitsi ilman eräpäiviä ja sakkomaksuja. Resurssipohjaisessa taloudessa yksityisomistajuuden tarve on ohitettu takaamalla kaikille välitön pääsy heidän tarvitsemiinsa tuotteisiin ja resursseihin aina, kun he niitä tarvitsevat. Nykyisin, jos mä esimerkiksi haluan soittaa syntikkaa, mun pitää omistaa sellainen. Ja kun mä en käytä sitä, eli valtaosan ajasta,
Se lojuu turhana mun nurkissa eikä palvele ketään. Maailmassa on nykyisin aivan älytön määrä tällaisia hyödykkeitä, jotka ei ole kenenkään halukkaan saatavilla taikka omistajiensa käytössä, mikä ei ole kovin tehokasta. Tässä on ilmakuva tällaisten kaupunkien verkostosta. Kaupunkien välisten alueiden annetaan palautua luonnontilaan. Kaupunkien rakennussijainti ja paikallisen ympäristön kantokyky määrittää, kuinka isoiksi kukin kaupunki rakennetaan. Kaupunkien välinen matkustus tapahtuisi maasta kohotetun raideliikenteen turvin tai pidemmillä matkoilla maglev-junilla, jossa on irtaantuvat matkustajaosiot, jotka kiihtyvät junan nopeuteen ja kiinnittyvät paikoilleen junan ohittaessa asemaa, näin poistaen tarpeen pysähdyksille. Tässä on pari esimerkkiä automatisoidusta rakennusprosesseista. Vasemmanpuoleinen kuva demonstroi nostokurkimaista itse rakentuvaa asuinkompleksia. Ja oikeanpuoleinen myöskin automatisoitua hyvin nopeaa rakennustekniikkaa, jossa pystytään ensin koko rakennelman tukiranka, johon sitten toinen kone istuttaa modulaariset rakennuselementit. Uusien kaupunkien rakennusprosessit ottaisivat kaiken hyödyn irti automaation ja massatuotannon hyödyistä. Vasemmanpuoleisessa kuvassa on kone, joka massatuottaa modulaarisia asuntoja, joiden sisäpuoli voi olla täysin asukkaan tarpeisiin sovitettu. Ja sen vieressä on nostokurki, joka asentaa valmiit asumukset tukirakenteeseen. Isossa kuvassa näkyvä kone toimii yhdessä samanmuotoisen kaivurin kanssa ja kovettaa laserteknologiaa hyödyntäen maaperän lujaksi obsidiaaniksi. Tällaisilla vesiväylillä voitaisiin lieventää merenpinnan nousun vaikutusta tuomalla merivettä merenpintaa matalemmille aavikkoalueille, mahdollistaen ympäröivän aavikon muuttamisen vehreäksi metsäksi. Nämä vesiväylät voivat myös toimia vesivarastoina kuivien kausien varalle, ja niihin voidaan asentaa aurinkovoimalla toimivia vedenpuhdistuslaitoksia. Kaikki energia resurssipohjaisessa taloudessa saataisiin puhtaista ja uusiutuvista energialähteistä, kuten tuuli, aurinko ja vesivoimasta sekä geotermisestä energiasta. 100% uusiutuviin energialähteisiin pohjautuva infrastruktuuri olisi täysin mahdollinen jo nykypäivänä olemassa olevilla teknologioilla, kuten Stanfordin yliopiston Solutions Project on laskelmoinut. Suosittelen erittäin lämpimästi tutustumaan heidän kattaviin arvioihinsa osoitteessa solutionsproject.org. Tiheämmin asutetuilla alueilla omavaraiset pilvenpiirtäjät olisi yksittäisiä asuintaloja sopivampi asumismuoto, ja valtaosalle varmasti myös mieluisampi, koska näissä rakennuksissa on runsas kirjo palveluita ja virkistystoimintaa asuntojen välittömässä läheisyydessä. Ja tuotteiden jakelu on mahdollista suoraan asumuksiin näihin rakennuksiin sisäänasennettujen pneumaattisten putkien avulla. Tässä muutama esimerkki erillisistä asuinrakennuksista, jotka on modulaarisen rakennustekniikkansa ansiosta hyvin nopea koota ja purkaa, ja ne voidaan asentaa joko kaupunkien sisäpuolelle tai luonnonhelmaan asukkaiden mieltymysten mukaan. Tässä on pari esimerkkiä merikaupungeista. Mereen rakennetut kaupungit toimisi merentutkimuslaitoksina ja keskuksina mittaville meriekosysteemien entisöintiprojekteilla resurssipohjaisessa taloudessa. Meren asuttaminen levittäisi myös maalla koettavia väestöpaineita. Meret edustavat myös valtavaa toistaiseksi hyödyntämätöntä yltäkylläistä resurssien lähdettä, muun muassa mineraalien ja lääkeaineiden puolesta. Monet, jotka eivät aktiivisesti seuraa teknologian kehitystä, ajattelevat, ettei resurssipohjainen talous ole vielä teknisesti saavutettavissa, tai että sen toteuttamisen kannalta vaadittavat teknologiat ei vielä ole kyllin kehittyneitä. Mutta tämä ei kuitenkaan pidä paikkaansa. Meillä ei yksinkertaisesti ole arkielämässä todellista kosketusta siihen, mitä jo nykyinen teknologian tasomme pystyy saavuttamaan. Ja nykyisen järjestelmän puitteissa uusien innovaatioiden käyttöönotto voi olla ajoittain tuskallisen hidasta. Tästä huolimatta jo nykyisin yhteiskuntamme kulisseissa puuskuttavat teknologiat pystyisivät tuottamaan runsaudelle perustuvan talousjärjestelmän nykyisen niukkuuden ylläpitoon perustuvan rahajärjestelmän sijaan. Vanhentuneet hallintojärjestelmämme rampauttavat ihmiskunnan teknologista potentiaalia ankarammin kuin moni meistä osaa kuvitella. Tässä on vielä pari esimerkkiä. Yksi suuri huolenaihe nykyään on tietenkin ilmakehän hiilidioksidipitoisuus, joka on ylittänyt nyt 410 miljoonasosaa, mikä on korkeampi taso kuinka moneen miljoonaa? Ja siis
No, siis varmaan pian 200 miljoonaa vuoteen. Mutta, ja Stephen Hawkingilla on mielenkiintoinen lainaus, joka kiteyttää tämän hyvin. Mutta jos koneet tuottavat kaiken, mitä tarvitsemme, lopputulos riippuu siitä, kuinka asiat jaetaan. Kaikki voivat nauttia, mitenköhän tuon kääntäisi, luksuisan leppoista elämää, jos koneiden tuottama vauraus jaetaan. Tai valtaosa ihmisistä voi päätyä todella kurjan köyhiksi, jos koneiden omistajat onnistuneesti lobbaavat vaurauden uudelleen joka vastaan. Kunnia näistä ideoista sinne minne kuuluukin, eli Venus-projektin perustajille Jacques Frescolle ja Roxanne Medowsille. Rakensivat 80-luvulla Venukseen Floridaan tämmöisen 8,5 hehtaarin tutkimuskeskuksen demonstroidakseen, miten luonto ja teknologia voi elää harmonisesti yhdessä. He ovat tuottaneet kirjoja, dokumenttielokuvia ja muuta materiaalia resurssipohjaisen talouden käsitteen esittämiseksi. Vuosien varrella he ovat kerryttäneet myös paljon merkittäviä kontakteja ensimmäisen kokeellisen kaupunkijärjestelmän toteuttamisen kannalta. He perustivat hiljattain voittoa tavoittelemattoman organisaation nimeltä Resource-Based Economy, jonka on määrä kerätä rahoitus ensimmäistä kaupunkijärjestelmää varten. Ensimmäinen kaupunki toimii testi- ja kehitysalustana, jossa tekninen henkilöstö kehittää ja optimoi kaupunkijärjestelmää ja seuraavien kaupunkien rakennusprosesseja. Se toimii myös diplomaattisena kaupunkina, joka demonstroi järjestelmän toimivuutta ja kutsuu vierailijoita kaikista maailman kolkista näkemään, mitä etuja resurssipohjainen talous tarjoaa kullekin kansakunnalle. Lisätietoa resurssipohjaisesta taloudesta löydätte osoitteesta thevenusproject.com sekä ilmaiseksi YouTubessa katsottavista dokumenttielokuvista The Choice is Ours, Paradise or Oblivion ja Future by Design. Yhteydenotot paikallista vapaaehtoistyötä ja Venus-projektin tilaa koskien voi lähettää osoitteeseen finland@tvpsupport.com tai mun henkilökohtaisen sähköpostiosoitteeni emil.suula@gmail.com. Globaalia vapaaehtoistyötä koskien yhteyttä voi ottaa englanniksi osoitteeseen admin@tvpsupport.com. Lämmin kiitos, iso hali ja hyvää elämää teille kaikille. Mahtavaa, kiitos Emil. Aivan loistava puhe. Yksi parhaasta tai siis itse asiassa paras suomen kielellä resurssipohjaisesta taloudesta pidetty esitely, mitä mä en ole kyllä koskaan nähnyt ja mä oon melkein kaiken käynyt läpi. Hyvin tehty. Meillä on nyt, itse asiassa Emil, sä voisit tulla takaisin tänne, tai voit sä sekin olla siis ihan miten vaan, koska meillä on 10 minuuttia aikaa keskusteluille. Eli jos teillä on jotain kysymyksiä, ihan mitä vaan resurssipohjaiseen talouteen liittyen, niin joo, tuu vaan tänne, se on mikkikin. Niin. Voitte kysyä, mä tai Emil toistetaan se kysymys, jotta se tulee myös tuonne meidän live-striimiin katsojille ja sitten vastataan siihen parhaamme mukaan, että siitä vaan, kuka haluaa esittää ensimmäisen kysymyksen. Siellä. Tästä noin uusiutuvista sen verran, että siis sehän on osassa maata aika validinkin ratkaisu nyt, että aurinko on ja tuulta on ja kaikkea. Suomessa on aika synkkiä suuri osa niin päivistä täällä ja tuulikaan ei aina puhalla ja näin poispäin. Ja nämä on vielä vähän vissiin lasten kengissä, nämä sähköenergian varastointi- ja siirtoratkaisut. Mitäs onko tähän niin jotain? Joo, eli siis kysymys on se, että miten me voidaan ratkaista se, että uusiutuvien energialähteet, ne on hajautettuja, ne on epätasaisesti jakautuneita, ja miten me pystytään varastoimaan se ja jakaa. Haluatko sä? Joo, mutta periaatteessa Solutions Projectilta löytyy kartta, missä on kullekin valtiolle erikseen arvioitu semmoinen uusiutuvien toimiva tasapaino. Ja Suomessa se saattaisi toimia semmoisella jaolla, missä merellä tai siis rannikolla ja maalla oleva tuulivoima tuottaisi jotakin 80%, 5% vesivoimasta ja loput auringosta. Mutta siis se olisi teknisesti ihan tehtävissä. Varastointi on jo ongelma, mutta esimerkiksi Tesla-akut on esimerkki siitä, että miten valtavaa kehitystä tällä hetkellä tehdään. Ja
grafeenipohjaiset akkujärjestelmät on jotain, mitä on tällä hetkellä niin kuin labroissa joskus jo niin kuin tuotettu, mutta ei vielä teollisella tasolla tule käyttöön. Lisäksi tämä se, että valtioiden pitää hoitaa oma energiatarpeensa, tai että me ollaan tälleen alueellisesti rajoittuneita, ei ole resurssipohjaisessa taloudessa minkäänlainen ongelma. Jos me voitaisiin rakentaa suprajohdeverkko, ja tämä koko yhteiskuntarakenne perustuu globaalille yhteistyölle, joten me voitaisiin rakentaa tämmöinen suprajohdeverkko, joka tuo energiaa yltäkylläisiltä alueilta energiaa ei minne tahansa maailmankolkkiin. Ei lisättävää. Se oli aika kattava vastaus. Muita kysymyksiä? Siinä. Mutta miten tuo Venus-projekti eroaa Zeitgeist-liikkeestä ja mitä se niin käytännössä tekee nykyään? Eli miten Venus-projekti eroaa Zeitgeist-liikkeestä ja miten käytännössä eroavat nykyään? No, mun käsitykseni asiasta on se, että Zeitgeist-liike tavallaan otti tämän resurssipohjaisen talouden semmoiseksi kannatuksen kohteeksi ja koordinoi itsensä niin kuin liikkeeksi, joka herättää tietoisuutta nykyjärjestelmän ongelmista ja tästä ratkaisusta. Venus-projekti on tosiaan Jacques Fresco ja Roxanne Meadowsin perustama resurssipohjaista talousjärjestelmää suunnitteleva taho. Jacques Fresco on todella tekninen taustaltaan, se on 101-vuotias ja koko elämänsä suunnitellut erilaisia teknologioita ja ollut niin kuin teknisen alan duunissa teollisuudessa. Hän on näiden kaupunkijärjestelmien suunnittelija. Ja Venus-projekti pyrkii kohti tämän ensimmäisen kokeellisen kaupunkijärjestelmän rakentamista ja on jo ottanut toimia tämän niin kuin kaupungin rakentamiseksi. Joo, eli Venus-projekti on resurssipohjaisen talouden kehittäjä ja Zeitgeist-liike syntyessään tässä 2008-2009, niin meillä oli tosi paljon ihmisiä, jotka tiedosti yhtäkkiä nämä niin kuin rakenteelliset ongelmat, joita rahatalouteen varsinkin liittyy. Ja niin kuin Emil sanoi, niin tämä ratkaisu, mihin päädyttiin, oli tämä tieteelliseen resurssien hallinnointiin perustuva resurssipohjainen talous, joka otettiin Venus-projektilta, ja mehän oltiin siis Venus-projektin tämmöinen aktivistihaara aluksi. Mutta erkaantuminen tapahtui 2011 erinäisistä syistä, jotka on varmaan aika pitkälti tuon meidän perustajan Peter Josephin ja Jacques Frescon välillä. Silloin se meni sillä tavalla. Lähinnä ehkä se ainut ero on siinä, että TZM ei halunnut kerätä rahaa suoraan kannattajiltaan ja sitten halusi varsinkin siinä vaiheessa niin olla paljon vähemmän vielä rahan kanssa tekemisissä ja sitten pyrki myös siihen, että ei seurata vain niin kuin yhtä suunnitelmaa, vaan otetaan kaikki tieteilijät mukaan ja suunnitellaan se, niin kuin, se siltä pohjalta, että ei ole jotain niin kuin tiettyä jonkun tietyn henkilön suunnitelmaa. Mutta toisaalta Venus-projektissa otettaisiin myös kaikki huomioon. Jackhan on itsekin sanonut, että se on se metodologia, joka ratkaisee, miten nämä järjestelmät rakennetaan, eli se, mikä toimii tehokkaimmin ja parhaiten tarkoitusperiaatteessa. Ja ne kuvat, mitä te näitte, niin Jack sanoo, että seuraavat sukupolvet suunnittelee ihan omat kaupunkinsa, että ne ei näytä välttämättä tältä ollenkaan. Ja mä itse kannatan molempia, että sille ei siinä ole mitään estettä sille. Niin kuin Emilkin. Joo, sieltä. Lähellä tai kaukana on ensimmäisen kaupungin rakentaminen, onko siinä rahoitus jossakin vaiheessa? No siis, ne ei hirveästi anna tietoa, siis ne perusti tämän voittoa tavoittelemattoman järjestön nimeltä Resource Based Economy, ja ne on sanonut, että se kerää rahoituksen, mutta mä luulen, että ne ei kerro paljon, koska ne ei halua luoda liikaa hypeä, tai niillä on moneen kertaan ollut tämmöisiä kontakteja, jotka on alkuun vaikuttanut lupaavilta, mutta tosiasiassa niitä onkin paljastunut, että niillä on kaupallinen agenda, ja ne haluaa rakentaa kaupallisen kaupungin tästä, mikä on todella niin kuin tämän suunnan vastainen. Ja se on itse asiassa tapahtunut aikaisemminkin. Venus-projektilla on edeltäjiä, myös näitä ympärömuotoisia kaupunkeja on suunniteltu ja rakennettukin Englannissa jo kauan aikaa sitten, ja ne kaatui just siihen kaupalliseen ongelmaan, josta Jack on varmasti hyvin tietoinen. Ja tämä oli siis vastauksena kysymykseen, että kuinka kaukana me ollaan Tollatteen uuden kaupungin rakentamisesta. Jos Australiassa tai Uudessa-Seelannissa oli jotain pyrkimystä rakentaa jotain tämmöistä. Oliko Australiassa tai Uudessa-Seelannissa tämmöisiä pyrkimyksiä rakentaa? Ei mun tietääkseni ainakaan Venus-projektin kanssa yhteistyössä.
Jossain vaiheessa Fresco puhui, että Etelä-Amerikassa on paljon lupaavia maita, että siellä tavallaan siellä ollaan niin pulassa tämän systeemin kanssa, että ymmärretään, että pitää laittaa jotain tilalle, mutta ei ole mikään ei ole vielä lukkoon lyöty. Kiinassa on jonkinlainen suomalainen arkkitehti, oli siis suunnittelussa jotain itse yrittäjistä kaupunkia vai miten niitä nyt sanotaan? Joo. Mikä se nimi olikaan? Se saattaa olla vähän kaupallisempi. Ilmari Savaro muistat, että oli Ajahenkileffassa myös. Siis tämmöinen ekokaupunki. Niin, sen suunnittelija. Eero Paloheimo. Niin olikin, joo. Paloheimon Eero. Totta. Joo. Muita kysymyksiä siellä? Niin mietin vaan, että jos on niinku muitakin ekokaupunkimalleja, niin onko niitä jotenkin vertailtu taas tämmöistä kaikkein tehokkaita? Mä voisin itse asiassa vastata tähän, eli onko muita ekokaupunkimalleja ja onko niiden tehokkuutta vertailtu, niin Zeitgeist-liikkeen Australian osasto on itse asiassa aloittanut sellaisen projektin, jossa ne kiertää erilaisia ekokyliä ja arvioi, ne on perustanut sellaisen indikaattorin, jolla ne laskee ja arvioi, että kuinka lähellä resurssipohjaista talousmallia ne on ja niiden ajattelumaailma, kuinka se tukee sitä. Eli ne ainakin käy läpi niitä siellä Australiassa, mutta en ole muista tietoinen kyllä. Tiedätkö sä, missä tätä voi seurata? Mä ottaisin yhteyttä Casey Davidsonin, joka on Australian koordinaattori. Hän voi varmaan antaa lisätietoa siitä indikaattorista. Ja itse asiassa pieni julkaisu meidän uusista kansainvälisistä nettisivuista, jotka on itse asiassa piti julkaista jo Zeitgeist-päiviä varten, mutta ne halutaan tehdä kunnolla, niin ne koitetaan julkaista niin pian kuin mahdollista, ja se tulee myös mahdollistaa sen, että nämä ideat leviää paremmin liikkeen sisällä, että me ei olla niin kaukana toisistamme, kun esimerkiksi meidän on vaikea tietää välttämättä, mitä Ukrainan osasto tekee tai mitä Australian osasto tekee, koska ei kukaan meistä mene seuraa niiden jokaista sivua sosiaalisessa mediassa. Se olisi hirveä työ, niin se yhdistää sen. Ihan vaan tällä vinkkinä, että kannattaa katsella, mitä tapahtuu. Tässä on nyt paljon meneillä kansainvälisellä tasolla. Eikös tuolla Espoossa ole Venus-projekti tämmöinen? Yksi rakennus löytyy sieltä VG:n takapihalla. Onko Espoossa Venus-projektin rakennus? Puhu Futurosta, mikä on tämmöinen Aika samannäköinen. retrokust. No, se on pyöreä. No ei se kyllä, no joo. Tai siis no, ainakin Niin. On se varmaan. Tai ainakin futuristista. Futurista se. Joo. Muita ajatuksia? Siellä. Niinku, poliittinen ainakin järjestelmä tuossa kuulostaa aika lailla semmoiselta kuin teknokratia ja teknokraattinen sosialismi. Onko tämä oikea tapa ajatella vai poikkeaako tämä Frescon ajattelutapa tästä jotenkin? Kysymys oli, että kuinka paljon Frescon ajattelu poikkeaa teknokraattisesta sosialismista? No, Fresco itse nuorempana työskenteli hetken teknokraattien kanssa. Ja hän itse erkani siitä, koska hän näki, että niillä on liikaa jotenkin niukkuuteen perustuvia premissejä. Ne ei niin kuin pohjannut yltäkylläisyyteen niiden talousjärjestelmän pohjana. Ja, mä en tiedä, miten niin moderni teknokratia poikkeaa. Mä en ole hirveästi ollut tekemisissä niin sellaisia ideoita kannattajia. Ehkä tämä on tavallaan se, että minkä muodon teknokratia lukeutuu. Niin, ja se teknokratia, josta mä oon kuullut, niin siinä tieteilijät ja tutkijat tekee päätöksiä. Eli se on ero tässä järjestelmässä, ei ole ketään ylhäältä päin päättämässä asioita, mitään sellaista luokkaa, vaan tässä on niin kuin, kaikki pystyy open source lähestymistavan kautta osallistumaan kaikkeen sen alustan kautta, mikä sitä varten rakennetaan. Ja tämä on nimenomaan sen, että se on se tieteellinen metodologia. Eikä mikään tieteen auktoriteetti, joka tekee päätöksiä. Hyvä, kiitos paljon.